Moi! Mä haluaisin testata mun kameran videotoimintaa, eli mä ajattelin tehdä pienen videon. Ja mä äsken tein yhden, mutta sit mä huomasin, että siellä oli aika hemmetinmoinen virhe. Mä sanoin vähän väärin. Joten mä piti tehdä toinen ja tää ei enää olekaan niin spontaani kuin se edellinen. Mut joo. Niin, eli mä testaan tätä uutta kameraa. Ja no, se nähdään sitten kun mä oon ottanut tämän videon, että millainen video tästä tuli. Mut niin. Mä oikeesti ihmettelin ihan sikana sitä, että kun mä sain tän kirjan, niin kun täällä on tää 550D ja 600D, ja täällä on 1100D niin tää vertailusysteemi, niin täältä kun lukee näitä perustietoja ja teknisiä tietoja, niin 550D on ihan niinku tismalleen sama kuin 600D. Ainoa ero mikä niillä on, niin on koko. Eli niin kuin mä sanoin jo tuossa edellisessä postauksessa, että 600D siinä on vaan kääntyvä näyttö ja se on niin kuin 40 grammaa painavampi ja jotain senttejä niin kuin korkeampi ja leveämpi. Ja niin kuin no onhan se kääntyvä näyttö hieno juttu, että siellä saisi kivoja videoita ja näkisi, että milloin kuva on tarkka ja kaikkea. Mut silti tyhmä maksaa parista euroa enemmän niin kuin kamerassa sen takia, että se painaa enemmän. Mitäs muuta mulla oli? Tää on mun kaikki ohjelma. Siihen asti me lähdetään Ylläksille. Niin. Eilen vietettiin mun synttäreitä Hildalla. Ja sieltäkin on jotain kuvia, mutta me katsottiin itse asiassa vaan leffaa ja syötiin, niin ei siitä oikein ole saanut sellaisia niinku mahtavia tilannekuvia niin kuin edellisellä synttäreiltä olisi saanut. Mut joo, kai mä niitäkin tälle blogin puolelle pistän jossain vaiheessa. Suosittelen muuten leffaa Easy A, niinku Easy A. Ihan sika hyvä leffa. Kiitos Iidalle, että toi sen sinne. Käytettiin se. Sitten ois tää mun laukku, mistä mä jo kerroinkin. Tästä oli vaan niin huono kuva, mä ajattelin näyttää tää ihan kunnolla. Näkyyks tää? Näkyy. Tässä on tällainen kiva lukko, niinku kääntyy. Se on lukos näin, ja sitten kun sen aukaisee, niin se on auki. Tää on vähän tyhmä silleen, jos tää on täynnä tavaraa tää laukku, niin tänne tää lukko ei mene kiinni ja sit saa vetää ja hinkkaa ja vaikka mitä muuta mahtavaa. Tää on aika tilava muuten. Täällä on kaksi tällaista isompaa taskua ja sitten tässä keskellä on tällainen vedoketjutasku ja sitten täällä on toinen ja sitten nämä peruskännykkätelineet ja nää. Äsken, tai kun mä tulin tänään jamilta, mä olin siellä viime yön. Äitillä oli hyvä syy päästää mut sinne ylös, kun mun huoneessa ei toiminut patteri, niin täällä oli kun ulkona olisi ollut. Ja mä menin jamille yöksi. Mitäköhän muuta? Niin. Ensi viikolla ei oikein tapahdu mitään, ei kyllä tapahtunut tälläkään viikolla, paitsi mun synttärit ja sitten oli kokeiden palautus, mikä meni muuten ihan päin hittoa. Mä sain 7,5, 7 plus 7 miinus ja 6,5. Ja sitten 9 plussan kubiksesta. Joo. Se onneksi pelasti sen. Muuten oli oikeesti aika sellainen. En jaksoissa mä panostaan. Vois ainakin yrittää. Mitäköhän muuta? Äiti ja isi lähti äsken sinne mun kummipojan äidin ja iskän ja tietysti mun kummipojan ja sen veljen niin tupareihin, kun ne muutti. Ne asu tässä lähellä aika kauankin, itse asiassa koko sen mun serkun eliniän ajan. Ja sitten nyt ne muutti sit ihan Korpeen Koneenkoskelle. Mun roskis räjähti. Niin äiti iski lähti sit sinne ja mä ajattelin jäädä nyt kotiin, kun Jami tulee tänne kohta. Ja me lähdetään kai syömään jonnekin ja jotain. Mun tekisi ihan hirveästi meidän lähteä shoppailemaan, mutta iskä päätti, että juu, ei. Mä säästän mun rahat joulun jälkeen, että mä menen alennusmyynteihin vasta. On se toki järkeä mennä sinne, kun sieltä saa enemmän paljon vähemmän rahaa, mutta silti himottais kauheasti mennä hypistelee kaikkea ja ostaa ja kaikkea kivaa. Sitten kun mennään alennusmyynteihin, niin kaikkea tietysti viety ja mulla ei taas ole mitään. Ja mun raha menee ruokaan. Ja tietysti mun sinne Ylläkselle pitää säästää vähän rahaa.
että mä voin syödä itteni pullaksessa burgerissa. Niin, sinne Ylläksellekin me lähdetään niinku 10 päivän päästä. Mä oon malta odottaa, että mä pääsen ton kameran kanssa seikkailemaan sinne. Ja tulee hauska reissu, kun mä lähden... Miksi mä revin näitä? Kun mä lähden päätin, että mä teen joku päivä, että mä herään aikaisin silloin, tai siihen aikaan, kun aurinko niin kuin nousee vähänkin, kun siellä on kaamosaika nyt. Se on pimeätä kuin säkissä. Niin mä otan kameran, sit mä herään silloin, kun aurinko nousee, sit mä menen kondolille sinne huipulle. Ja mä otan kuvia niin paljon, kun sielu sietää, kun on valosaa. Ja sitten tuun kondolilla takas alas. Et mä en kameraa aio sinne rinteeseen mukaan ottaa, kun mä lähden laskemaan korkeintaan. Annan sen äitille, että se kuvaa sieltä alhaalta, jos uskallan antaa. Se hajottaa ton kuitenkin. Eikä mun mitään muuta. Niin mun on vielä ihan pakko näyttää yksi juttu. Kuin söpö voi kalenteri olla? Tää on niinku... Jei! Se on kyllä vaan pahaa suklaata. No can do. Heippa!